Ja Lassi Nikkarinen, loistava pudotuspeli toistaiseksi. Ja nyt siellä on Okkojärvi pulassa. Hänet tuplataan. Lehto tarjoilee. On ottaa vielä miehen niskaan sieltä ja nyt sitten tämä homma sopii. Tämä homma sopii keltapaitaiselle kotijoukkueelle. Ensin Okkojärvi pitelee edelleen leukaansa kuvan ulkopuolella. Tulee vähän siinä tuplaus kuin puskista hänelle. Ja tämän jälkeen sitten, katsokaa, Maestro Lehto tarjoilee. Ja oi, siinä Garrett Jr. painaa toista parketin pintaa ja seuraavana sitten pääsee jälleen kotijoukkue heittämään vapaaheittoja. Antti Ahonen siellä vapaaheittoja suorittamassa. Ja Ahonen laittaa tämän bonusvaparin sisään.